vierasfanit vahvasti reagoivat. Siitä ei rangaistusta ole tulossa. Tuomariston käsi ei ole pystyssä, kun siitä jo kerta rakentaa paikkaa Aakana. Pelaa kiekon siihen kulmaukseen. Lempäri laukoo maalin edustalle. Siihen pääsee Keupa-pelaajat puolittain väliin. Pääseekö Keupa purkamaan? Kiekko tulee lopulta. Käykö keskialueella? Forslund pitää kiekko alueella. Lempäri laukaus. Vitos torjuu ja sitten käy tolpassa ja sitten käy kiekko maalissa. Taitaa olla Mikko Lahtisen lavasta, josta lopulta kiekko omaan maaliin menee, mutta niin kuin kuvasta näkyy, niin Jokerit siirtyy ainoastaan 48 sekunnin jälkeen tässä kamppailussa johtoon. Onko Niko Lahtinen sitten? Tämä tunnelma täältä Keuruulta kantautuu. Videot on tarkisteltu ja kohta näemme tuomion ja se on maali. Saapui tässä hiljattain vahvistamaan loppukaudeksi Keupa HT:n hyökkäystä. Kiekko keskialueelle. Jokerit vaihtaa, Keupa tulee Ansion toimesta hyökkäysalueelle. Ansio lähtee kiertämään maalia, kiertää sinne maali eteen. Siinä on Keupalla paikat, mutta Kolppanen ottaa tärkeän torjunnan tästä paluukiekosta, kun 4 minuuttia ja 51 sekuntia on tämän ottelun avauserää takana. Ville Kolppaselle jälleen siinä Äkkilä. Jättö taakse Forslundelle, viittää, sieltä tulee Uusla hyökkäysalueelle. Kiekko maalin taakse, Forslund kääntää viivaa, Äkkilä kääntää ja siellä on sielun vapaana Emil Kuusla. Maalin takaa tarjoilee Forslundille, viivasta käyttää. Sitten jälleen maalin taakse ja kuviot kuntoon. Jokerit rakentaa viivasta, Häkkilä laukoo. Elander torjuu eteensä ja lopulta sitten paluu kiekosta. Jokerit iskee tämän illan toisen ja myöskin rankaisee ylivoimalla. Ensimmäinen ylivoimatilanne, Jokerit 0-2 johtoon. Sitten tarjoilee sinne Kalajan niskalle, kiekko maalin edustalle, mutta siellä on ainoastaan kuljetuksi sitten sinipaita. Kuusla pitää kiekko alueella, hetken kuluttua Keupa tulee täysilukuiseksi, mutta ehtiikö tulla? Vieläkö siitä Jokerit iskee? Kuusla sitten kiekko maalin edustalle ja siellä jo tuuletellaan tolpassa, ainakin käy, katsotaan, peliä ei vedetä poikki ja täällä rupeaa jo maali laulukin soimaan. Siellä oli itse nappi oli. Tai sormi napilla, sitten tulee uutta paikkaa jälleen ja tällä kertaa Vehmakselta sitten kiekko keskialueelle. Keupa kääntää, katsotaan, tarkistellaanko videolta, onko tarvetta tarkistella tuota maalipaikkaa, kun jo maalilaulukin soivat. Oliko tuomaristolla epäselvyyttä siitä, kävikö kiekko maalissa, katsotaan, kiekko maali edustalle. Ja tämän Helander torjuu ja katsotaan, lähdetäänkö sitten tarkistelemaan. Tarkistelemaan tilannetta, siellä tuomaristo ainakin. Tuomaristo näyttää kiekko keskelle. Jokerit johtaa. Keskialueelle, sieltä karkaa Liuksiala. Liuksiala aukoon tämän, torjuu Helander, kiekko päätyy Lind. Arvokkaita sekunteja alivoimasta pois ja sitten karvaa kiekko ja sieltä tulee alivoima maali 0-4. Ja tekeekö Jeremi Vehmas ensimmäiseen otteluunsa Jokeripaidassa? Jeremi Vehmas. Seppälä. Äkkilälle kulmaukseen sitten Seppälä. Maalin taakse Forslund, kuviot kuntoon. Jälleen Jokeri ylivoimaa edellisellä. Yvelä ei maali aikaiseksi saanut, laukaus oli maali ja sitten on tyhjä maali. Forslund laittaa ja sitten saa myöskin osumaa tilanteen jälkeen. Forslund iskee 0-5. Airo. Tässä hyökkäysalue, laukaus lähtee jolleen Kolppaselta, tärkeä torjunta.
tässä vaiheessa ja tyylipuhdas torjunta nimenomaan Vauhkonen hyökkäysalueelle. Vauhkonen napauttaa ja 0-6. Vauhkonen napauttaa yläkulmaan 0-6 Olavi Vauhkosen. Osuma vie vierasjoukkueen jo tyylipuhtaaseen 0-6 johtoon. 10 sekuntia erää ja ottelua jäljellä. Keupa rauhoittaa, ei lähde enää tässä mihinkään. Jokerit voittaa, lukemen 0-6. Ville Kolppanen pelaa nolla pelin 24 torjunnalla. Ja vierasfanit saavat myöskin mannaa tänään. Sen lisäksi, että 3 sarjapistettä lähtevät Jokerien matkaan, niin tyyli puuttuu.